NTV, moi! Parisen viikkoa sitten tuli julkisuuteen Ossi Nyman-niminen henkilö, joka kertoi, että hän on aina pyrkinyt välttelemään työntekoa ja hän on hyvin onnistunut välttämään työntekoa. Sen sijaan hän ei ole välttänyt työttömyyskorvauksen saamista, vaan päinvastoin hän on varmistanut eri toimin sen, että vaikka hän ei ole työmarkkinoiden käytettävissä, hän kuitenkin saa työttömyyskorvausta. Tämä Ossi Nyman on myös esikoiskirjailija ja tämä hänen julkinen esiintymisensä on ollut, sanoisiko, loistavaa mainosta hänen tuoreelle teokselleen Röyhkeyttä. Niinpä minäkin nyt osallistun tahtomattani tähän markkinointikampanjaan. Ossi Nymanin ja muiden vastaavien henkilöiden, niin sanottujen ideologisesti työttömien, joiden määrää ei tule liioitella, ilmaantuminen julkiseen keskusteluun herättää kysymyksen, onko ihmisellä oikeus vältellä työntekoa ja toteuttaa itseään ja kieltäytyä käytännössä tarjolla olevasta työstä. No totta kai ihmisellä on siihen oikeus, mutta ei minun rahoillani, eli ei veronmaksajien rahoilla. Ei niillä rahoilla, jotka on tarkoitettu nimenomaan työttömien toimeentulon ylläpitämiseen. Tämän pitäisi nyt olla aivan päivän selvää kaikille, mutta näköjään se ei esimerkiksi mainitulle Nymanille ole. No, tietysti voidaan sanoa, että veronmaksajien rahoillahan se toimeentulotukikin maksetaan, jonka nämä lainausmerkeissä Ossi Nymanit saavat, vaikka heiltä työttömyystuki evättäisiin juuri sillä oikealla perusteella, että he eivät ole valmiita työntekoon. Tähän kaksi kommenttia. Kyllä, viime kädessä tarvittaessa Suomessa pidetään jokaisesta ihmisestä huolta, koska olemme sentään sivistysvaltio. Mutta toinen huomio on se, että toimeentulotuki on työttömyyskorvausta alempi ja sitä voidaan 10% vielä alentaa, jos henkilö nimenomaan kieltäytyy työn tekemisestä. Ossi Nymanin tapaus toi mieleeni niin sanotun osallisuustulon, jota professori Hiilamon työryhmä esitti joitakin kuukausia sitten. Sen ideana on se, että perustyöttömyyskorvauksena olisi toimeentulotuen tasoinen tuki. Ja se, että ihminen saisi sitä korkeampaa nykyistä työttömyyskorvausta vastaavaa osallisuustuloa edellyttäisi, että ihminen osallistuu johonkin. Esimerkiksi muutamana tuntina viikossa auttaa vanhuksia, siivoo puistoja, on mukana vapaaehtoisjärjestöissä tai muussa toiminnassa, joka olisi merkityksellistä ihmiselle itselleen, hänen yhteisölleen, mutta myös koko yhteiskunnalle. Tämä osallisuustulo, jonka hallitus on luvannut laittaa kokeiluun, vaikuttaa minun mielestäni erittäin järkevältä. Siinä olisi tiettyä vastikkeellisuutta myös työttömyysturvalle. Eiköhän laiteta se kokeiluun ja katsotaan, mihin päästään. Tämä tällä kertaa. Moi!